Ajattelin tänään tehdä esittelyvideo jostain vanhasta Little Spetsopista. Ja taas ennen kuin mä aloitan, niin muistutan ystävällisesti, että mä oon 30-vuotias aikuinen nainen. Ja kaikki viestit, joissa vinetään, että ei ole Little Spetsop, tullaan poistamaan, koska silloin kun mä olin itse lapsi, Little Spetsop-nimisiä leluja oli olemassa ja ne näytti tältä. Ja tää setti on vuodelta 1994, eli tää on yli 20 vuotta vanha. Ja siihen settiin kuului tämmöinen sänky. Ja tän peilin saa tästä irti. Niin tuohon saa kirjoittaa nimen ja tuossa on peili. Sitten siihen settiin kuuluu tämmönen. Ja tämmönen. Sitten tommonen pieni rusetti. Ja sitten tietenkin se itse Little Spetsop. Elikkä tää koira. Ja koska suurimmalla osalla vanhoilla Little Spetsopilla oli joku juju, mitä ne tekee, niin tällä noin on semmonen juju, että kun sä vedät sen hännästä, niin sen häntä pitenee ja sen hiukset lyhenee. Ja sitten kun sä vedät sen hiuksista, niin häntä lyhenee ja hiukset pitenee.